Heippa tässä. Tänään on joulukuun 4. päivä ja tämä on joulukalenterin 4. luukku. Olemme nyt täällä vierailulla ja ajattelin, että jos etsimme vähän jotain joulumieleistä. Esimerkiksi jos etsimme vaikka tonttuja. Sillä eilen vähän kiertelin taloa ympäri ja huomasin jotain ihmeellisiä jälkiä. Mennään tutkimaan niitä uudestaan. Ne ovat varmasti siellä vielä. Ja kukaan ei ole vielä juuri nyt kotona. Eli voimme ihan rauhassa. Olin äsken tuolla metikössä vähän etsimässä tonttuja. Metikössä ei ollut yhtään tonttua. Mutta katsokaa mitkä tilat täällä on esimerkiksi ratsastaa. Tämä on tosi iso talo. No mutta kuitenkin nyt voimme mennä vaikka nyt etsimään niitä tonttuja. Ja varmastikin niitä voisi löytyä täältä. Kun näin niitä semmoisia pieniä jälkiäkin täällä. Aloitetaan. Mennään vaikka tuonne suuntaan. Minun muistaakseni näin niitä täällä Ruohilassa. Täällä jossain. Täällä näin kävelin silloin tätä Ruohilkoa pitkin. Tämä valoitus on edelleenkin tosi huono. Joo, ja täällä tulee tosi paljon tänään. Ui, täällä on oikein kylmäkin, kun täällä on tällainen järvi tai tällainen. Niin näin ne täällä. Täällä laiturin vieressä mennään sinne. Tässä ne on. Tuossa on yksi jälki, tuossa on toinen ja tuolla on toinen, tuossa on toinen. Mutta sitten ne loppuvat mysteerisesti tähän. Mennään katsomaan, jos se asuisi tuolla järvessä. Tuolla on, katos järvi, katsokaa, kun tuolla on tuommoinen järvi. Aika hienon näköistä, etten sanoisi. Voisikohan täälläkin olla jotain jälkiä? Täällä on kovin hiljaista, mutta tuulista. Voi ei, en minä löydä jälkiä täältä laiturilta. Mennään etsimään niitä jostain muualta. Tai sitten voimme saada seurata jälkiä. Mennään seuraamaan. Ne menivät tuonne päin. Mennään siis sinne. Joo. Jatkakaamme etsintää. Mutta yhtäkkiähän ne kääntyvät. Sillä tuossa on yksi jälki, tuossa on yksi jälki ja tuossa on yksi jälki. Ja tuolla on yksi jälki. Tämä on kummallista. No, mennään nyt sitten vielä tänne päin. Jos löytäisimme sitten vielä täältä suunnasta jotain mielenkiintoista. Toivottavasti olisi tonttu. Tai toivottavasti löytäisimme tontun, koska minä haluaisin paljon lahjoja. Ja minä sanoisin, että lähetään viestin joulupukille. Niin, että minä olen sanonut näin ja näin ja näin. Kasvisuone. Voisikohan täältä löytyä? Tutkitaanpa. Jopas on kummaa. Jäljet menevät tästä ja ne on tosi isoja. Koska tuossa on yksi jalka, tuossa on, näettekö ne jäljet? Ne menevät tässä. Se on kävellyt isoin askelin. Tämä on varmaan ollut joulupukki, joka tässä on kävellyt. No mutta, mikäköhän paikka tämä on? Haluan tietää, minne tästä pääsee. Tämä on hieman likaisen näköinen, etten sanoisi. Tämä on lukossa. Emme pääse sisälle. No, mutta jos siellä asustaa tonttu. Nyt minä keksin. Jospa pääsisimme sisälle, voisimme mennä katsomaan, onko saunatonttu siellä. Onko siellä saunatonttua? Mennäänpäs katsomaan, jos pääsisimme sisälle. Avautuisikohan tämä ovi? Kokeillaanpas. Jäykkä, mutta yritetään. Mennä pääsin sisällä. Nyt meidän pitää vain käydä katsomassa, että onko täällä saunatonttua. Mennään katsomaan. Ensin meidän pitäisi löytää sauna. Ja sitten saunatonttu. Täällä
on varmasti sauna. Olen ollut täällä sisällä. Joten täällä on varmasti sauna. Täällä. Saunatonttu. Oletko sinä täällä? Jostain kuuluu tonttuun ääntä. No mutta kuitenkin en minä taida mennä kuitenkaan sinne sanomaan sille hei, koska se saattaa pelata tai sitten se saattaa tehdä siellä lahjoja. Saunatontut ovat pelokkaita. Mennään takaisin ulos. Minä en nähnyt sellaista, mutta olisin halunnut nähdä sen. Niin minä ajattelin, että minä nähnyt sitä. No mutta joku toinen kerta sitten nähdään sitten saunatonttu. Mutta noin. On kiva kun on joulu. No mutta kuitenkin. Tämä oli joulukalenterin 4. luku. Muistathan katsoa myös seuraavan. Kiitos kun katsoit. Ja minä olen nyt. Ja tämä koko talo juttu on yhden Neepun tuttavan talo. Ja siis tämähän on siis 2 tunnin päässä Neepun talosta. Että hyvää joulua ja hauskaa alkuviikkoa ja mitäs muuta nyt keksinkään. Minä lähden nyt sisälle, sillä täällä on kylmä. Hei hei, nauttikaa joulusta ja muistakaa katsoa se seuraava luku. Ja hei, sitten ilmoitus. 25. päivä tulee ekstra luukku. Se on siitä, että kerromme mitä saimme lahjaksi ja mitä tapahtui ja ehkä myös vähän pilaan menneitä otoksia. Eli voimme vielä vähän kierrellä täällä taloa, niin menemme tätä kautta sitten sisälle. Niin. Mutta hauskaa joulua kuitenkin teille. Ja olisihan se kyllä ihan kiva ollut nähdä se saunatonttu, kun en minä ikinä ennen ole sitä nähnyt. Että. No mutta, tavataan seuraavassa jaksossa ja hei!